Joo, eli käs, moikka moi. Kia Kippura täällä taas. Mä ajattelin, että mun... Mä en tiedä, onko tämä päivitetty, mutta... Ihan sama tämmösen kinkkakokoelman. Mulla on vähän flunssa. Ja sit mä ajattelin vielä, että mun piirustuksia. Aloitetaan tästä weedistä. Löytyy weedit yhdestä 23. Animet 1, 2, 3, 2, 4, 5, 6. Eli 2 kakkosta, 1 kakkonen väärässä paikkaa. Anteeksi se. Sitten veedit japaniksi 9, 15, 16, 21, 33 ja sitten Orion 1. Kellasin alunen ja Cheromelasin alunen. Sitten löytyy tuo kännykkäkuru ja noita figuuribokseja. Sitten figuurit oikeassa ihanassa järjestyksessä, niin kuin lempparista. Niin se sanottuu huonoimpaan. Eli ensimmäisenä on George kautta Joji, Hogan, Ken, GP, Rocket, Ken, Kamakiri, Blue, Mer, Hiro ja Sasuke. Itse en tykkää hirveänä Sasukesta. Koska sillä oikeastaan mitään virkaa vedissä. Mutta. Hirma. Sitten hopsuhyllykkö, niin hopeanuolet yhyrestä 18. Sitten löytyy noita, mikä tää on, tää tarrajuttu ja toinen. Sitten löytyy 4 tarraa, jotka on päällystetty kontaktilla. Ne on pantu paperin päälle, koska entinen omistaja, oliko sisko, oli laittanut ne. Sitten leikkaamaton hopeanuoliboksi, Meteorgin ja sen juliste. Shin Gaidenit 1 ja 2. Riki ja hieno pehmo. Shin Gaiden Remix ja hopeanuoli 1. Sitten löytyy hopeanuolet niinku kasettina, eli ei leikkaa. Leikatut, sori. 1, 2, 3 ja 4. Sitten vielä tuommoinen erikois. Kakkonen, se kyllä erikoinen on, mutta jos mä... Sitten löytyy Rikimagneetti. Ja sen pussukka. Ja tämmönen esittelylehtinen joku juttu. Ja sitten mulla on täällä... Siinä on mun kissa, Skeke. Skeksu. Ja tuolla on tuo... Juliste. Ja sitten tuossa on näkyy kännykkä läpi, mutta jos mä nuo värisivut lähti irti, niin mä näytän tänne emme taitu toimittaa. Mut sitten mä näytän teille näitä mun kuvia, mutta piirustuksia. Ottakaapas pieni hetki. Eli käs tämmönen hieno artbook, minkä joskus karkkeiselta on ostanut. Elikkä eka on Rika, mun roolipelihahmo. Ja silleen tämä puoli nyt ihan oikeasti niinku sokeana, että se ei nyt oo tämmönen näin, mutta silleen niinku tämä puoli on sokeana. Muuten se on ihan samalla niin tämä niinku vastaa. Sitten joku kans roolipeli. Tuolla on mun hahmo Kishu ja sitten toisen hahmo Back. Ja siellä tämä myös sanoo sitä. Anteeksi se. Sitten Rikan sukupuu. Mitä mä ehkä lopettaisin selittää. Sitten Riki Kingasta. Tämmönen joku keskeräinen työ. Minun kissa Snipsu. Hieno kumppaa tuolla. Keskeräinen. Kans yksi roolipeli. Tää ei oo silleen keskeräinen, vaan se keskeräinen. Siinä on... Niin. Gin, Akame, Chibi. Kautta Tessin ja sitten John. Joku tommonen, täällä löytyy, on hulluna löytyy näitä kuvia, mitkä on. Sitten siinä on kans mun roolipelihahmo Fang. Helvetin demoni kautta, mikähän tää on, tuli helvetin joku enkeli tai joku semmonen. Sitten tommonen susi. Tää on ite tykönen, aivan helvetin hieno itse. Sitten täällä vähän pynttiä kans.
Sitten tänään piirsin tämmöstä koulussa, tuli angstit, niin piirsin tämmöstä, mikä tää on, lohikärvettä. Nimeltään Jillian. Sekin on kans ollut joku mun roolipelihahmo. Sitten tältä seinältä löytyy tommonen. Niin Claude ja Fang. Claude on Fangin mies. Eiku, joo. En sekoita kehenkään, oho. Oottakaapa sekka. Sitten löytyy täältä seinältä joku mun töhry, joka et mennä taas näkyä. Jotenkin näkyy, tulee käsi eteen tätä varjo. Niin Chiron, tuolla lukee hopiakuu. Se on mun alteri kautta joku nimi, mikä lieneekään. Sitten löytyy tommonen, oottakaapa kun mä saastakin valoa siihen. Tosi huono valaistus, kiitos minä. Niin Akame ja Kureki korjaus. Tosi lukee japaniksi. Niin tota Akame. Ja tossa Kureki. Sitten löytyy tommonen koira, Sakemanni. Ja sitten Gin ja... Mikä ton Gin ja Weed. Tuo oli yhdessä kilpailussakin. Ja Keijo huutaa. Näin. Mutta siinä oli minun ihku kokoelmani ja piirustuksiani. Sanohan Keijo moi moi! Tänähän taas jokin julkaisussa kaikki tämä, mikä ei mieleenkään tuossa. Se on moro!